Tässä ohjelmassa me syväluotaamme suomalaisia sieluja, annamme äänen ihmisille, joita ei kuunnella valtamediassa. Monet teistä ovat kyselleet, että mitä mahtaa kuulua Erikille, jonka me tapasimme viime jaksossa. Erikki voi hyvin. Kuntoutusjakso normaalista erikoiseksi on pian päättymässä. Padelin peluun Erikki on lopettanut, hikihöntsy on vaihtunut venäläiseen rulettiin ja vapaasukellukseen. Erikki perheineen asuu nykyään Madeiralla, jossa heillä on biodynaaminen kahvipahtamo. Mutta tänään me tapaamme Zygen. Zygen intohimona on pyöräily. Hänen polkunsa ei ole helppo. Useat julkiset ulostulot pyöräilyn puolesta ovat johtaneet kymmeniin kunnianloukkaussyytteisiin ja pian ehkä myös lähestymiskieltoon. Soitetaanpa Zygalle, joka lienee tälläkin hetkellä fillarin eli munamankelin päällä aamulenkillä Teiskosta Turkuun ja takaisin. Zyge! No, erityistoimittaja Veikko Sorvaniemi täällä, oikein hyvää päivää. Olimme sopineet haastattelusta. Olisiko nyt sopiva hetki? Niin joo, sä oot joku toimittaja. Oot sä samanlainen juoppo kuin kaikki muukin toimittajat? Vai onko se pelkkä tyhjän toimittaja? Taidatte kaikki ajaa vaan taksilla, kun ette ole ikinä selvinpäin. Onko sä koskaan nähnyt edes fillaria? No, koitetaan nyt pitää tämä asiallisena. Sopiiko nyt, jos vaihdamme muutaman sanan? Ok, melko selvältä sä kyllä kuulostat ainakin, että se kun tää mun ääni on tällainen. Heitin viime torstaina iltalenkin Teiskosta Porvooseen ja siinä noin 150 kilsan jälkeen alkoi menee jalat vähän hapoille ja just kun mä olin purasemassa proteiinipatukkaa, niin variksen poikainen lensi suu ja syvälle kurkkuun ja sinne se jäi jumiin. Kesti varmaan 3 varttia ennen kuin sain revittyä se irti kurkusta. Tällaista tää pyöräileminen on Suomessa. Ei lentele linnut suu, jos vetää 200 pitkin motoria jollain Teslalla. No, voihan vieteri. Suuret kiitokset kuitenkin, että silti jaksat kertoa miljoona yleisölle, että millaista pyöräilijän arki oikein on nykypäivän Suomessa. Kuinka oikein alun perin olet kiinnostunut pyöräilystä, Zyge? No, mun mutsi aina kertoo, että mä opin pyöräilemään ennen kuin kävelee. Ja mä muistan, mä sain 3-vuotiaana nimipäivän lahjaksi semmoisen punaisen fillarin. Siinä oli kolmipyöräisen, missä oli semmoinen lava takana. Ei siinä ollut edes jarruja ollenkaan. Ja sillä mä jo sitten 3-vuotiaana saatoin ajaa Teiskosta Parkanoon ja takas asti yhdessä päivässä. Ja siis yhdessä päivässä Teiskosta Parkanoon 3-vuotiaana. Ja mä just sanoin, kuuntelet sä mua ollenkaan siellä. Oli mulla tietty eväät mukana. Kurkkuvoileipiä ja pari banaania. Kyllä täällä kuunnellaan, kuten miljoonat ihmiset kuuntelevat tätä ohjelmaa juuri tällä hetkellä. Missä vaiheessa Zyge sait sitten ensimmäisen kaksipyöräisen polkupyörän? No, mä olin silloin 7-vuotias ja sain semmosen aivan mahdottoman kauniin käyrösarvisen punaisen kaunuttarin Helkaman, missä oli 16 vaihdetta. Sain sen mutsin pikkuserkulta Köstältä, joka oli silloin duunissa Korkeasaaressa. Ja mentiin sinne retkelle. Köstä oli semmonen aika erikoinen kuppe. Sillä oli iso punainen parta ja aika iso vatta ja oli semmonen niinku Viinamäen mies, niin kuin sanotaan. Mutta ihan armottoman kova pyöräilee. Se saattoi vetää pari pulloa pöytäviinaa ja sitten se pyöräili just sillä punaisella pyörällä, minkä mä sitten sain, niin takaperin ja samalla piippu suussa vielsi porilaisten marssia. Sillä mä sitten sykäilin monta vuotta, vaikkei jalat ottanut edes polkimille. Kuulostaa siltä, että intohimoinen suhteesi pyöräilyyn syntyy jo varsin varhaisessa iässä. No, kyllä siinä onneksi niin pääsi käymään.
Ja jos oikein tulkitsen, niin intohimoinen suhde on sen kun vain syventynyt vuosien varrella, sillä olet saanut useamman kunnian loukkaussyytteen ja vireillä on myöskin lähestymiskielto. Syynä ovat kannanottosi pyöräilyn puolesta nykyisessä urbaanissa ympäristössä. No tää on just sitä ajojahtia, jota me pyöräilijät ja varsinkin minä joudutaan sietää joka päivä. Vähän kun nostaa epäkohtia esille kriittisemmin, niin heti on poliisit kyselemässä oven takana, että mitäs nyt? Ja sitten jos joku mersuäijä kirjoittaa, että ei ole parkkipaikkoja, niin sehän saa vaan jonkun mitalin siitä ja oman parkkipaikan, mutta jos on pyöräilijä, niin kyllä silloin on aina ajojahdin kohteena. Vain niin. Missä päin muuten tällä hetkellä ailet? Sieltä kuuluu aika kovaa liikenteen ääntä. Tässä mä vedän tätä motaria. Justiin mentiin tosta Loimaan liittymän ohitte. Siis ymmärsinkö oikein, että ajat polkupyörällä par-aikaa ja moottoritiellä? Sehän on kiellettyä sellainen, toivottavasti kuitenkin turvallisuussyistä, ainakin siellä Pientareen puolella. Siellähän on paljon tilaa. No just joo, kiellettyä. Säkin oot tollanen fasisti. Mä en ymmärrä kyllä yhtään tuollaista vihaa meitä pyöräilijöitä kohtaan. Ja en mä tietenkään missään Piantarella aja, vaan tätä ohituskaistaa. Vain niin. Olet sinä kyllä melkoinen tsykailija, tsykä. Entäpä ajatko pyörällä muualla kuin maanteillä ja nimenomaan moottoriteillä? No, mä hetken aikaa koitin maastopyöräilyä, kun mulla meni hermo aivan täysin tuohon kaupunkiajoon. Mikäs siinä kaupunkiajossa oikein rassaa? Eikös nykyinen pyöräinfra kaupungeissa ole oikein hyvä? En ainakaan itse ole törmännyt oikeastaan minkäänlaisiin ongelmiin. Et oo törmännyt ongelmiin. Et sä oo kyllä kaupungissa koskaan tsykäillyt. Sä oot tommonen samanlainen valehtelee kuin kaikki muutkin toimittajat. Aina tulee valetta ja palturia vaan suusta. Älähän nyt tsykä. Voisitko esimerkiksi avata jollain konkreettisella esimerkillä, että minkälaisia haasteita olet kohdannut kaupunkipyöräilyssä? No, just viime viikolla ajoin Tampereen keskustassa rauhallisesti 60. Niin yhtäkkiä pyörätien oli tukkinut ainakin 4 paloautoa ja oli siinä ambulanssejakin, kun joku päiväkoti palo siinä. Mä jouduinkin siinä sitten hiljentämään vauhtia. Ajoinkin 30 kilometrin tunnissa ja tekee semmoisen korjausliikkeen, että mä pystyin väistämään ne. Vai että sellaisia haasteita sinulla tsykä on ollut kaupunkiajossa? Ehkäpä se metsä olisi kuitenkin maastopyörän kanssa sinulle parempi paikka. Voisi mielikin vähän rauhoittua. Onko se jätkä koskaan käynyt metsässä? Se on ihan mahdotonta ajaa siellä, kun ne puut on heitelty sinne aivan mielivaltaisesti minne sattuu. Ei suoraa reittiä sieltä ei kyllä löydy mistään. Ja aivan hyvin vois kattaa ne metsäalueet, koska siellä kun se saa vettä, niin tulee tosi liukasta, kun siellä on sitä juurakkoa ja kaikkea muuta skräpää siellä maassa, sammaletta sun muuta. Jaahas. Ja sit siellä on niitä eläimiä. Mä luulen, että meillä on äätärit sen takia, että kaikki eläimet vois laittaa sinne. Kerran kun mä ajelin tuolla Parkanon metsissä, niin sellainen kettu tuli eteen ja jouduin vetämään aivan lipat kiinni siinä sitten ja pysähtyin aivan täysin. Koitin ottaa sen ketun kiinni sitten ja kuristaa sen, ettei se aiheuttaisi mitään vaivaa muille pyöräilijöille, mutta se oli niin pirun nopea, että mä kiinni saanut sitä. Pitäisi olla joku haulikko mukana aina kun mettässä pyöräilee.
Oletko, Tsykä, koskaan miettinyt tai edes hieman harkinnut, että vaihtaisit pyöräilyn johonkin toiseen harrastukseen, sillä kieltämättä tuntuu, että harrastus ei ole kovin helppoa ja saattaa hieman rassata sinun mielenterveyttäsi jopa. Odota hetki, Ja hei, odota nyt, stop! Hei äijä siellä! Älä tuu sen koiran kanssa tänne, täällä pyöräillään! Tajuatko sä? Täällä pyöräillään, me pois sen rakkis kanssa nyt heti! Jaas, ei kai siellä moottoritiellä oli myöskin koiran ulkoiluttajia. Tämä alkaa tuntua jo aika vakavalta liikenneturvallisuuden vaarantamiselta. Oot se miksi aivan taiju äijä? Ei kai nyt kukaan on niin idiootti, että ulkoiluttais koiraa moottoritiellä. Tuollainen äijä meni koiran kanssa tosta ylikulkusillan poikki ja mä ajattelin antaa vähän palautetta. Vai onko palautteen antaminenkin nykyään kielletty meiltä pyöräilijöiltä? En oo yllättynyt, jos on. No, mutta eihän nyt herran tähden ylikulkusillan ylitse menevä koira ulkoiluttajineen voi aiheuttaa minkäänlaista vaaratilannetta pyöräilijälle, joka pahtaa moottorietä menemään luultavasti ainakin 70 kilometriä tunnissa. Jai, voi vai! Tajuatko sä jätkä mitään pyöräilystä tai koirista? Et vissi. Se on kuule karua jälkeen, kun tommonen perhoskoira raivostuu ja hyppää sillalta alas ja puree tämmöstä pyöräilijää pohkeeseen. Siinä on kuule Achillesjänne katki. Kuulostaa kyllä aika epätodennäköiseltä skenaariolta mielestäni. Näitä tapahtuu joka viikko, mutta ette te valtamedia näistä uutisoi, kun se ei ole teidän agendan mukaista. Mitähän noi kytät nyt te haluaa? Tää on kyllä yhtä ajojahtia taas tää pyörälenkki tässä näin. Ehkä on parasta tässä vaiheessa, Tsyke, että jätämme sinut sinne selvittelemään poliisin kanssa, että mistä oikein on kysymys. Oikein turvallista matkaa sinulle ja onnea tulevaan. Toivottavasti pyöräilysi jatkuu ehkä hieman rauhallisemmassa merkeissä ja edelleen kehittyy. Ehkäpä hankit jonain päivänä jopa sähköpyörän, niin ei tarvitse koko aikaa polkea hikihatussa. On mulla sähköpyöräkin ollut, mutta se oli taas siinä näin kuin taas se fasismi, mikä meitä pyöräiltä kohtaan oikein tässä yhteiskunnassa on. Kyllä kaiken maailman Tesloille on sähköparkkeja, missä pystyy lataamaan, mutta ei ole sähköpyöräilijöille. Mulla oli aina semmonen jatkotroikka mukana ja kerran mä vedin sitten yhdestä K-Marketista vähän sieltä tiskin takaa virtaa sillä jatkotroikalla, niin joku mummo kaatui siihen ja särki lonkkansa ja sekin oli kuulemma sitten mun syytä, niin siitäkin on joku oikeuskeissi kai tulossa jossain vaiheessa. Tunnetko ketään hyviä asianajajia muuta? Valitettavasti, Tsyke, en tunne asianajajia. Ehkä tässä vaiheessa olisi paras päättää tämä haastattelu tähän. Kaikkea hyvää sinulle, Tsyke, ja koita nyt selvittää tilanne poliisin kanssa ja hieman ehkä rauhoittua. Rauhoittua? Mähän on niinku joku tseläinen munkki. Mitä sä siellä oikein taas levität tuommoista valeellista